Mitä löytyy? Niin. I don't know, jos sä pystyt tähän suurentaa, mutta tuolla on tuo kaula, niin kato aivan laakeri hiirittänyt kertokangen kaulaa. Se pitäisi olla toiselta puolelta pitkällä tuo kangen puolisko, että katsotaan saadaanko sieltä videoa. Mutta joo, selkeä laakerivaurio. Öljynpaine droppasi ja box. Alumiinikanki varmaan ottaa lämpöä siihen laakeriin aika nopeaa. Niin sit se hirttääkin, niin kuin näyttikin se kaula silleen, että siinä oli tavallaan niin. Se lämpenee vaan se on niinku narski ja sit se niin, ja se näytti oikein siltä niinku se olisi revitty. Niin. Se pinta rikki siitä. Itse asiassa on kättämistä. Sillä on reikä molemmin puolin. Joo, ja se näyttää siltä, että niinku se kanki on poikittain tuolla. Ja se näyttää, että se olisi tältä puolelta lohkosta läpi edelleen se kangenpää, niin mä koitan saada, jos mä saisin siitä. Katsotaan, mitä näet? Ei pääse näkemään ainakaan tuolta. Koetas tuli vähän siivoamista. Kato, kolmosen kohdalla se pitäisi näkyä tuolla toisella puolella ihan. No joo. Kyllä haisoo pöllööli. Pöllööli raakasti. Erikoisporukkaa pesee. Joo. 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 Piti tulla vielä yöllä siinä taisteltiin niiden juttujen kanssa, niin piti tulla vielä tarkistaa vähän tiedonkeruuta ja muuta. Ja kyllä siinä sillä lailla on käynyt, että toiseen vetoon niin öljynpaine on ollut, tai siihen viimeiseen, tässä on mulla 2 vetoa tiedonkeruussa nyt nämä 2 viimeistä, niin viimeiseen vetoon niin öljynpaine on ollut selkeästi matalampi kuin ensimmäiseen. Mutta sen verran siellä kumminkin on painetta 3,5-4 kilometriä täällä kuumassa näissä yleensä on. Mutta se on matalempi mitä edellisessä, että voiteluongelma ja laakeri jumi. Ja se yskäs veivin pihalle. Että suoraan sanottuna, jos olisin huomannut sen siinä, niinku, mutta kun siinä oli niitä kaikkia muita ongelmia, niin ei tullut keskityttyä siihen, kun näki vaan, että se on ok, kun ei se hälytystä antanut eikä suojarajaa eikä mitään. Niin, eihän se mennyt niinku nollille, se vaan hoppasi. Niin, että täällä on ollut niinku, jotta nyt näkee, niin täällä on ollut 4,8 edellisessä veossa 4,7 ja täällä 3,5. Niin. Mut niinku näkee sen selkeästi, kun katsoo tiedonkeruuta taaksepäin, että viimeiseen vetoon on jotain muuttunut. Se leikkasi se laakeri siinä välissä, kun se pudotettiin alas, niin kierrosluku, niin se leikkasi kiinni ja sitten seuraava veto, niin se yskäsi sen pihalle. Niillähän oli vakioroottoreilla oleva öljypumppu tuolla, eli täysin vakiopumppu. Et onko sieltä mennyt roottori ensin vai onko sieltä mennyt laakeri, mutta reilusti on niinku öljynpaine muuttunut siihen jälkimmäiseen vetoon, missä se yskäsi sitten veivin pihalle. Kyllä se oli hassu silleen, että se yskäsi, mutta sitten kun lopetti vedon, niin niin se, joo. Niinku
veto loppui ja sen jälkeen box. Pääs narahtaan kiinni. Ja ei ollut mikään, siis se oli vaan semmonen Niinku ei oikein, niinku mä olin hämillä niinku vettä ja kaikkia männiä lenti, mutta ääntä eikä kolina ei kuulunut ollenkaan. Että se oli vaan semmonen, kuulosti enemmän niinku ahtoputki olisi lähtenyt irti, että mutta eihän sille mitään maha. 9,500 kierrosta ja 3,6 baaria ahtopaino. Niin se oli vasta low boost. Niin, kyllä. Mutta tää on tällaista ja auto-omistaja ainakin kovin levollisin mieli, että itseä tää kai eniten harmittaa aina, että sillä lailla dyno ei oo koskaan mulla hajonnut konetta, että kerta se on ensimmäinenkin aika epätodellinen hetki se oli kyllä. Kyllähän siinä itku on lähellä tuommoista paikkaa, ei sitä auta sanoa. Mut eteenpäin. No. Mestarin mielestä lähdetään illaksi aavikolla grillaamaan, niin sillä kuulemma oikea mieli, mutta katsotaan. Katsotaan miten käy. Kyllä. Professionals use Finjector and so should you. Go check out finjector.com. First time. Yeah. Miten Samuli siitä oli jarrutettu tästä vehkeestä, muistatko? 2780 jotain. Ota nyt meistä kuvaa oikein. Niin se on kärryteemaan hues Etelä-Pohjanmaalla. No, kyllä tulee sellainen pohjalainen kateus, kun näkyy tämmösen kärryn. Nää Jokelta kysyy Eurovagonilta, että pystyisikö millään. On varmaan 14 metriä. Varmaan. Korkataan sisään. Niin, siellä on työpöydät ja kaikki tuolla. Fordi. Joo, Vorti. Vorti voimanpesä. Vaihdettiin auto. Joo, on hyvä peli. Pick up.
Sieltä tulee... Okei. Taula saada. No, sellainen. Mitäs me nyt on, eletään perjantaipäivää. Joo, perjantai ja Eilinen meni vähän, ei nyt hässäkässä, mutta oli vähän tapahtu kaiken näköistä joo. toimintaa. Joo, se tähän oikeastaan alkoi tää ruljanssi siitä, että oli jo kauan sitten sovittu tää, että tullaan tekemään tää keikka tänne ja Sulttaani aloittaa Kauen toisesta kisasta. Ja sitten ne oli jotain testannut tuossa, niin se moottori, millä nyt on monta vuotta ajettu ilman mitään ongelmia ja hyvin on pelannut, niin ne onnistu sulattaa männän siitä, yhden männän. Ja sitten se jäi mysteeriksi, että mitä on tapahtunut. Mullekin tuli tiedonkeruuta ja muuta ja mä kahtelin sitä Suomesta päin ja ei oikein selvinnyt mitään. Ja nyt sitten tuli kiireellä, ne rupesi tekemään uutta konetta uusilla osilla ja sehän meni niin viime tinkaan sitten se osien saaminen ja koneen valmiiksi saaminen, että oliko se niin kuin eilen, eilen se saatiin käymään. Eilen tuli hattu, vai sitä edellisenä yönä, mutta eilen niin kuin aamulla käyntiin. Joo, ja vissiin RSG:n pojilla oli niin paljon hässäkkää, että se oli viety jollekin muulle tehtäväksi se moottori. Ja sanotaan näin, että hirveän vahva kuva näin jälkikäteen katsottuna ei jäänyt, mutta ihmiset on ihmisiä ja kaikille tapahtuu kaikenlaista. Ja niin se on semmoista, mutta joka tapauksessa auto saatiin eilen käyntiin. Me oltiin siellä yhdellä verstaalla ja öljynvaihot ja kuulerinpesut vielä ja mitä siinä oli. Ja joo. Mennään sinne dynolle ja ihmetellään ja etsitään vielä siinä sitä vikaa. Lähdettiin niin lähestyä siltä kannalta sitä, että meidän pitää löytää se vika siihen, että tiedonkeruuta katsottiin vanhaa ja muuta, että siihen vanhaan sulamiseen, kun se oli Sulttaanille tärkeä asia se, ettei nyt niin kuin uutta kertaa ei saa mennä mäntää sen takia, että ei samaa löytä sitä virhettä vikaa. ei saa tehdä uudestaan kyllä. Niin. Ja sitten me etittiin sitä ja ihmeteltiin ja sitä vikaa ja mä en nyt muista, mistä se alkoi se bensapumppurumpa siinä oikein, että Niin siis siihen vaihdettiin tai tehtiin suuttimien liittimet laitettiin uusiksi. joo, ja siellä oli löysiä pinnejä ja puristuksia. Siellä oli jotain vähän. Sitten ruvettiin ajaa, tai siis käyttää ehkä sitä enemmänkin. Se käynnistyi, se lähti käymään, mutta sitten se rupesi käymään niinku huonosti ja sammu. Joo, heti, niin jos oli. muistan oikein. Joo, ja sitten todettiin, että bensapumpussa on jotain ja nyt meidän pitää pakittaa taaksepäin. Sehän meni niin, että sitä pantiin käyntiin ja muuta ja se saatiinkin käyntiin siinä. Joo. Ja sittenhän ensimmäistä kertaa dynossa lähdettiin pyörittämään, niin sieltä tuli savua sieltä, niin kuin kuuman näköistä höyryä sieltä jakopäästä päin. Se oli ensimmäinen pyöritys niin kuin vaihteella. Niin sit veettiin heti pelit seis ja mennään ihmettelemään, että vähän semmoinen termotekin tai semmoinen joku jännä käry tuli sieltä. Ja noustiin pois autosta ja mentiin kahtomaan, niin se on pakonokan päästä se veto sille bensapumpulle mekaaniselle. Eli mekaaninen bensapumppu. Niin se oli se alumiini, se veto-osa, mikä tulee sinne pumpun niin kuin sovitteeseen tavallaan, että sovittaa sen nokka-akselin pään siihen pumppuun. Niin sieltä oli ollut se 6-koloruuvi, millä se lukitaan semmonen niin 6-avaimen tyylinen 10 millin tappi siihen, mikä menee sitten taas siihen nokkapyörän
6-kolo pultin päähän. Juu. Niin sieltä oli se lukkoruuvi auennut ja siinä hetkessähän se selvisi sitten, minkä takia se suli se moottori, kun se oli päässyt hurttaa se akseli sieltä ja tiedonkeruussa näkyy siltä sulaneesta männä logista, että niin se on mennyt laihalle ja paine on dropannut. Niin siellä oli bensa, tai tossa painekartassa oli Joo, siellä oli selkeä piikki alaspäin. Joo, semmoinen lyhyt droppi siellä. Ja siitä kohdalta näki heti suoraan pakolämmöstä ja kaikista, että siinä se otti kipeää se mäntä. Ja selvisi se asia, minkä takia se edellinen kone meni. No sitten ruvetaan sitä, nehän paikalliset pajaajat, sitä rupesi sitä bensapumppua siihen vaihtaa ja me lähdettiin testeille siinä välissä. Ja sitten tullaan takaisin ja siellä oli uusi pumppu paikallaan. Ja no ne oli tietenkin unohtanut sen nyt sitten sen nokkapyörän 6-koloruuvin tarkistaa, kun ne oli vaihtanut sen pumpun ja se veto on siitä pultista. Niin sit kun pantiin uudella pumpulla käyntiin, niin nokkapyörän pultti auki ja se työnti sen koko pumpun kiinnitysrungon ja kaikki sieltä mutkalle. Joo, ja siihen tuli, eikö se ollut nyt uusi, kun se on PRPn kitti, niin siihen tuli uusi se jalka. Joo. Sekin vaihtunut eli niin, uusi pumppu uudella adapterilla kiinni ja käymään ja heti paskaksi tavallaan se, tai vääntyi se. Niin. No se onneksi huomattiin heti siinä, että se vissiin käänti sitä tai jotain. Että se... Joo, ja se kerkesi niin paljon aukeaa se nokkapyörän pultti, että sentin se oli tullut sieltä kierteeltä pois. Okei. Ja nokkapyörä siis millä tuurilla se sattui pysymään, kun ei se ollut niinku millään se nokkapyörä enää kiinni siinä, niin sattui pysymään siinä. Ja sitten... Joo, ja tätähän ei huomattu vielä siinä, että se nokkapyörä oli... Siis se huomattiin, että se pultti tuli. Ja sitten ne pani sen uudelleen kiinni liiman kanssa se pultti. Joo, tässä on tapahtunut aika paljon asioita. Niin kuin. Sitten ne pani ne huoltomiehet sen nokkapyörän takaisin niillä samoilla osilla kiinni. Sitten käyntiin, niin kuului mekaaninen sivuääni, sellainen kilinä tai kolina sieltä. Niin, no siis melkein kuin olisi niin laakeri, mutta se tuli vain yläkerrasta. Joo. Ja mietittiin, että onko se nostaja, mitä muita siinä oli vaihtoehtoja. Joo, siitä avattiin venttiilikopat jo, ja että onko nokka mennyt poikki siinä, kun se aukesi se pultti tai mitä on käynyt. Ja sitten vaan satui heiluttelemaan meissellä ja kaikki oli kiinni ja muuta, niin siitä taustapelliä ja nokkapyörän välistä, niin täällähän on klappi tällä nokkapyörässä. Ja sitten rupesin kahtoon niitä osia, mitkä ne on sinne laittanut, ja kun Sulttani sanoi, että siinä on aina kuulunut se sivuääni, niin sekin osa, mikä oli vaihdettu pois, niin sekin oli viallinen. Niin se offsetti oli väärä siinä veto tavallaan siinä kiekossa, niin se ei puristanut nokkapyörää ollenkaan. Sä veit pultin kiinni, niin se pohjas keskeltä ja nokkapyörä jäi löyhälle. Se hakkaa nokan kiilaa vasta. Niin. Eli ihan pyhällä hengellä. Niin. Ja sitten sit kun nämä kaikki oli saatu niin taisteltua, päästiin ajaa. Kaikki näytti hyvältä. Joo, ensimmäinen veto. Siis mä oon ollut säätämässä sitä autoa ja säätänyt sitä 7-8 vuotta ja se on ollut mulla Suomessakin se auto. Ja siinä on iät ja ajat ollut samat turistukset ja kokoonpanot. Tiedän kun omat taskuni, mitä se kestää ennakkoa ja muuta. Mut silti perinteiseen tyyliin 3 astetta sytkäkartasta pois, veto. Perusahtojousipaneella, eli ei ahtopaineohjaus ei ollut pelissä ollenkaan. Sitten takaisin siihen, missä se ennakko oli, no se nousi 50 heppaa. Sitten huvikseen kokeili lyö 2 astetta lisää, edelleen nousi 50 heppaa. Sitten sen ahtopaineohjauksen kanssa niin yritettiin löytää semmoista stabiilia tilaa, kun se vähän nousi se paine koko ajan kierroksien mukaan. Niin yritettiin löytää semmoista stabiilia tilaa siihen, niin me vettiin 3-4 vetoa ja kuinka ollakaan, yhtäkkiä puff. Ja ihan semmonen niin kun, no näette videosta, mä olin takana kuvassa siellä, niin se vaan niin kuin olisi ahtoputki irronnut tai jotain, semmonen vaan niinku pöllähdys. Ei mitään, viime aikoina on nähty livenä aika monta JZ:tä rikkoa, niin ei ollut semmoista. Vaan ihan vaan niinku puh. Joo, se oli, mä istuin siinä ja läppäri sylissä näin. Ja mä silmissäni näin, että nyt jotain pölähti ja kuului semmonen ääni, niin kuin ahtoputki irtoaa, samanlainen semmonen puhallus, posaus. Ja vähän savua jostain. Mä kiinnitin ensimmäisenä huomiota vaan, että lasille tuli pisaroita ja mä niin kysyin sitten Salimilta, että hetkinen, että mitä tapahtui. Ja Salimi vaan niin nauroi ja hymyili sanoi, rod game out. Ja ei mitään, mä nousin autosta ja mein kahtoon. Mä en ole millään uskoa, niin se ääni ei mikään, siinä ei kuulu mitään mekaanista kolinaa, pauketta, ei mitään. Ja kun se ei mennyt niin sanotusti vedolla. Te veditte vedon. No joo. Ja lopetusveto ja niin tavallaan laskuvaiheessa siitä box. Joo. Ja
Ei mitään, tutkimaan ja ihmettelee. Joo, no niin, kanki on poikki kiertokangen kaulalta ja tosin tänään käytiin sit kahtoo, kameran sai yhdestä välistä sinne, niin kiertokangen laakeri leikannut ja tarkemmin tiedonkeruuta läpi, niin viimeiseen vetoon öljynpaine tippuu paarilla. Onko se öljypumppu, siellä on vakioöljypumppu vakioroottorilla, onko se niinku pumppuperäinen asia vai onko laakeri leikannut joku laakerit niin pahasti, että se öljynkulutus nousi niin paljon ja se droppasi sen paineen. Mut en mä tiedä, kuuliko sä mitään mekaanista sivuääntä siinä ennen? Ei, ja siis se kävi, veti nätisti, ei se niinku, ei se ollut mitään niinku, ja siis tosi nätisti siis, olisiko se ollut ihan eka se pikkuveto, siis ihan sille pintakaasulla, niin 800 mun mielestä, mitä sieltä tuli. Sitten se oli se 1200, 1300, 1400. Joo. Mutta ei se niinku, mitä siellä oli painetta nyt? Se oli 3 pisteen jotakin ja ennakko vähän vielä varovainen. niin. 3,6. Joo. Nopeasti se on 3-litrainen Se on vakiokammella. alumiiniveivit. Joo. Mut vakiokampiakseli, vakiolohko. GT portattu kansi ylikoko-venoilla. Onko se GSC vai GCS? GSC. Nokka-akselit. Joo. Ja 2. Ne oli billettinokat. Joo, ne on kaikki mun mielestä ne mikä? Onko se GSC? En minä tiedä, en mä osaa sitä. KVG. Niin. Ja 2 Precisioni. 6870. Niin. Joo. Ja tosin toi ei ollut edes vielä mikään puristus, että siinähän on niinku ajettu monta vuotta sillä, niin siinä on ollut se 1750-1800 ilman nitroja ja sitten on vielä nitrosotti päälle. Että Niin. Ja nythän oli ajatushan oli, että nyt olisi saanut kerrankin ajettua sitten kaasulla vielä, niin. niin kuin, että mitä siellä oikeasti tapahtuu. Joo. Että se olisi ollut semmoinen 2 tonnin Joo. toimiessansa, kestäessänsä. Joo, ja se on niinku, ajatus oli se, että kun tälle vuodelle ne muutti sitä kilpailusysteemiä niin, että kun ennen oli lauantaina 2 vetoa ja kisa oli siinä, niin tänä vuonna se on niin, että lauantaina on 2 ja sunnuntaina on 2. Jos sä saat lauantaina hyviä varmoja vetoja 2, niin sunnuntaille voi sitten hullutella ja sehän siinä oli ideana, että nyt olisi niinku oikeasti puristettu kaikki pihalle sieltä, mutta ei me päästy oikein alkuunkaan kun Mutta tämä on tällaista. Saatit sen raskaasti. Joo, mä en vieläkään selvinnyt siitä, Ei. vaikka vähän hymyilyttääkin, mutta Omistaja nauro. omistaja meinasta lähdetään aavikolle grillaamaan. Joo. Varmaan videoltakin huomaa, että täällä käsitellään. No, tämä ei ole heille iso takaisku ehkä, tai semmonen. Tai oli, mutta niin kuin, miten asioihin suhtaudutaan erilaista. Kai ne on niin paljon noita rajoja kokeilu, ettei se nyt sinänsä, mutta että onhan se aina kaikille iso raha, kun tommonen käy. Joo. Mutta itse se tietysti harmittaa, kun sä tuut jostakin ulkomailta tänne ja sit tollanen käy. Onneksi nyt on monta vuotta käynyt ja monta vuotta toimittu samojen kavereiden kanssa, että niin sinänsä tässä mitään draamaa oikein dramaattista tapahdu, mutta mä sen taisin kaikista raskaimmin ottaa. Mutta sille nyt ei maha mitään. Se on näin. Mutta taas just uusi kone, uudet sisäkalut. Kyllä. Ei. Ja uusi tekijä. Ja uusi tekijä. Mutta joo. Sellaista. En tiedä. Vähän sanattomaksi vetää vieläkin, mutta en tiedä. Me jatketaan tästä ja ei se ihmettelemällä tästä kummene. Se on vaan tällaista. Katsotaan, mulla on tosi huonolaatuinen video siitä kampiakselin kaulasta, kun puhelimen sieltä pakosarjon välistä sinne uiti, että saadaanko sitä johonkin, mutta joo. Mitäs tykkäätte maisemasta? Näyttää hyvältä. Joo, nyt lähdetään aavikolle grillaamaan mestarin kanssa ja sitten huomenna lähdetään katsomaan uusia kujeita. Joo. Ei tää motosportti tähän vielä loppunut. Ei, kyllä tässä on 2 päivän aikaa varmaan tapahtuu vielä kaikenlaista. Niin. Joo. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin kiitos ja hei!